Tämä on fit.fi saunimies äänessä ja fiittaamassa tänään. Aida. What up? What up? Ei tässä mitään. Hyvä meininki. Tulin mm, Tulit slaidissa studiolle. Tulin kesärenkaat alla totta kai ja jäässä yeah, maa. Ai mm. että. Kyllä kelpaa. Kyllä kelpaa, kun mä oon pikkukylän tyttöjä, niin se on tuttu juttu vähän slaidissa mennä. Joo. Tämä on muuten hyvä, kun meillä on pieni tarra tuossa ovessa ja se oikeasti löysit ominen nokkinen. Kiitos siitä. Joo, ei mitään. mä Harva kyllä, kyllä tarkistin osoitteen kerran ja seisoskelin vähän aikaa tuossa auton kanssa, että mitähän tässä tapahtuu, mutta kyllä mä löysin. Kyllä. Miten sun muuta menee? Oikein hyvin. Musa on tullut ulos ja tulee EP ja, ja kaikkea jännittävää haastiksi ja kaikkea, okay. kaikkea musan ympärillä. Niin on ollut kyllä kiireinen syksy. Joo. Mites tota eka osa sua? Mm. Jengi saa oikeasti varmaan kopin pikkasen sun meiningistä. Joo. Kerro, kerro vähän omine sanoineen näin alkuun, että mistä, mistä tuulee? No, e Mun epe on kyllä silleen tietyllä tavalla niin kuin kurkistus mun sellaiseen sielunmaisemaan, mm. että niin nimensä veroisesti se on eka osa mua ja toista osaa tai mikä ikinä se seuraava osa onkaan, niin sitä ollaan tekemässä kovaa vauhtia ja tota, se on aika sellainen päiväkirjamainen tietyllä tavalla niin kuin mm. kurkistus mun, mun elämään ja siellä on sellaisia biisejä, mitkä on niin kuin ollut mulle, että, että ne vaan pitää kirjoittaa ulos. Mm. Niin kuin mun sy niin kuin tavallaan systeemistä. Mm. Että mä huomaan, että et, et tietyllä tavalla semmoinen teema on niin kuin muuttumassa nyt, kun mä kirjoitan uutta materiaalia kun mä oon saanut tämän niin kuin läjään, mm. niin, niin mä tavallaan olen siirtynyt itse myös niin kuin eteenpäin, että et tietyt mm. asiat on saanut käsiteltyä ja... ja ja pam pam. Ja kun mä kuuntelin tuota EPtä, niin jos yksi sana, niin voimaantuminen tulee itellen mm. itselle mieleen, Joo. niin meneekö tämä hirveästi hutiin? Ei se, ei se kyllä Toi on Joo. tosi hyvä sana itse asiassa, Joo. koska niin kuin, kyllä, kyllä, siinä niin kuin tosi paljon käsitellään sellaisia mun niin kuin, äh, kipupisteitä ja just sitä, mm. että miten mä niin kuin löytäisin, löytäisin, itteni takaisin kartalle tietyllä tavalla niin kuin rakkojen kokemusten jälkeen. Okay ei mennä kakkososaan sen enempää, mutta se ei varmaan ehkä ole enää tätä voimaa. Ei, nimistä. ei, ja niin kuin mä sanoin, että se on vähän no. niin kuin, sen huomaa itsekin, mm. niin että mitä biisejä on niin syntymään, niin se on selkeästi, niin kuin, että mä oon mennyt, mennyt niin kuin tavallaan eteenpäin, mm. että se, se muuttuu sitten se kieli. Joo. Siellä on tosiaan Kertsiskin sanotaan, että mä oon ok, elle mm. ellei väärin muista. Joo. Ja se on semmoinen, että siellä niin kuin sitä, tämä ei ole todellakaan synkkä EP, siellä on Ei. ehkä semmoista hmm. vibaa, mutta siellä on myös vähän semmoista aurinkomaista bailua Vitut vitut toista, mä oon nyt ok, Just mä radalle tai mihin vaan, vaikka joka tunnille, jos sillä tuntuu. Kyllä. Et niin. se onkin, ja se aika hyvin niinku kuvastaa niinku myös mun musaa, että et siinä kuuluu semmoisia niinku melankolisia ja aika tummiinkin sävyjä, mutta silti se saattaa olla niinku kuitenkin se että sä haluat tanssia, mm. niinku, kun sä kuuntelet Just sitä. Niinku ristiriitaa. Joo, joo, ja se kuvastaa hyvin mua. Mm. <laughs> et, <laughs> mä olen niinku tavallaan tosi, tosi, aurinkoinen ja energinen. Ja sitten samaan aikaan musta on myös tosi tavallaan, niinku, darkki on väärä sana, kaikille mm. tulee jotain ihan hirveätä mieleen. <laughs> mutta siis silleen, että musta on myös tosi semmoinen niinku, tumman puhuma, melankolinen mm. puoli itsessäni. Sisäinen gootti. Kyllä. <laughs> Okei, okay, joo, toi oli hyvä. <laughs> Okei, okay, saa käyttää ilmiin. Joo, saa käyttää. <laughs> joo. Mitä tuota, kun sä kirjoitit ennen kuin tosiaan istahtehdit... Istahtehdit... Istahte... Okei, okay, istuttiin tähän alas. Ja tota, sä kirjoitit, että sulla oli jonkun verran vaikeuksia löytää se oma soundi. Joo. Mitä sä meinasit sillä? Kuinka kauan tota teosta on niin kuin sitten tehty? No, mä oon niinku kirjoittanut biisejä tosi kauan. Mm. Ja, ja se oli mulle aika kipuilu, niin tavallaan että mä me niin kuin aina jotenkin ajattelin että, että ei, et, et mä en niin kuin osaa kirjoittaa mm. lauluja ja varsinkaan niin kuin tekstejä. Ja nykyään tavallaan taas sit se niin kuin tekstipuoli on se mun niin kuin ehkä jopa niin kuin vahvuus, että mä saan mm. siitä tosi paljon niin kuin palautetta ja mm. yleisesti ottaen niin hyvää palautetta, että mun teksteissä on omaleimainen niinku tatsi ja Niinku, että se on jotain, jotain, sellaista, missä näkyy niinku mun oma kädenjälki tosi hyvin. Ja, ja niin se oman semmoisen soundin löytäminen, niin siihen meni niinku tavallaan, sitten kun mä muutin Helsinkiin ja mä laitoin, mä laitoin Elements Musicille mun niin sellaisia ihan demoja missä mä mit, kotona niinku yrittänyt väsää niitä yksin. Ja, tota, ja mä laitoin viestiä, että mä, mä tuottajaa, mm. että kiinnostusko teillä kukaan. Mm. Ja sitten mulla kävi niinku, tavallaan sellainen niin kuin onnen kantamoinen. että Matias Melleri mm. kuunteli niin mun Pimpelipompeli pompeli -kotidemot, mm. ja se oli silleen, että hei mä haluan tehdä tämän kanssa yhteistyötä, että, mä, että se, se kuuli siinä jotain. Mm. jotain ja sit, sit me lähtiin niin Matiaksen kanssa työstämään niitä mun biisejä, että mä teen aina kappaleet yleisesti ottaen niin, että mä kirjoitan ne mun pianon ääressä tavallaan vähän leirinuotiomeiningillä, että siellä on soinut, mm. siellä on sävelet, siellä on sanat. Yeah. Ja sitten mä vien sen niin kuin Matiakselle studiolle ja sitten me lähdetään tavallaan yhdessä tekemään sitä. Okei. Okay. Siihen tuotantoon ympärille ja noin poispäin. Niin kyllä me tehtiin varmaan, en mä tiedä, parikymmentä mm. Ja sitten tuli katomusormea. Okay. Ja sitten mä tajusin, että oltiin molemmat silleen, okei, okay, tässä se nyt löytyy se linja. Mm. Että me lähdetään, että tämä on se, mitä mä haluan tehdä. Että siellä on se semmoinen tavallaan tumman puhuva mm. elementti. Yeah. Miten sä sanoisit, jos tuolla ihmiset tykkää vielä, mä en hirveästi itsestä harrasta, mutta jossain kohtaa täytyy kategorioissa, kategori. mm. kategori... tää ei oikein tää. Ole onnistu Pistää johonkin lokeroon oman niin mikä se on sun kohdalla? No joo, mä ihan hirveästi sille dikkaa, dikkaa, siitä aja, ajatuksesta, että et pitäisi jotenkin olla tosi selkeä, selkeä laatikko, mutta, mutta niinku, kyllä mä sanoisin, että et, et, et niinku, mun musa on popmusiikki. Se on popmusiikki niinku, tavallaan vähän sellaisella twistillä ja siellä mm. twisteissä taas sit saattaa tulla niinku aika urbaaniita. Siellä mm. voi kuulua vähän niinku, jopa niinku rocktaustaa, mikä, mikä mm. on, niinku, mä oon kuullut aivan sairaasti rockmusaa lapsena ja nuorena ja se on edelleen lähellä sydäntä. Niin, niin tavallaan, että se on tietyllä tavalla sellaista fuusioitunutta niin popmusaa. Joo jossa on tavallaan sellaisia tummia sävyjä. Okay. Mm. Mistä sä ammennat? Sä sanoit rockista sun muusta, mutta onko se jotain tiettyä artistia tai bändiä tai jotain, mitä sä itse dikkaat kuunnella, mistä sä ehkä vähän ammennoit myös itse? No mä oon kyllä, niinku, mä oon aina ollut sellainen niinku, kaikki kaikki Mä kuuntelen, niinku, ja mä kuuntelin nuorenakin silleen, niinku, tosi sujuvasti samana päivänä niinku, täysi ultrapraata ja Eminem. Ja niin kuin, tiedätkö, silleen, Aine. että, niinku et, et se kirjo on ollut aina niin kuin superlaaja. Laaja, ja tota, mutta ehkä niin kuin nykyään, nykyään mä, mä kyllä aika paljon seuraan, mitä Jenkeistä tulee. Niin kuin Katy Perry, Miley Sairuksen EP, tämä on kuunnellut aivan silleen niin kuin himona. Että Joo. se on, niin kuin, mä dikkaan sen niin kuin meiningistä. Ja, ja, ja tota, ja sitten taas suomalaisista niin tulee ehkä eniten, toki mä tsekkaan kaikki pop-artistit, koska mä kuulun tavallaan siihen kenttään tietyllä tavalla, mm. mutta kyllä mä niinku sit taas, sit taas niinku, Kuben, Kuben uusinta on kyllä luukuttanut ihan sairaasti ja se on ihan huikea ja, ja, niinku tolle, että et aika semmoista kuitenkin niinku urbania, musaa mä kuuntelen nykyään. Mm. Että mä en silleen osaa sanoa, niinku, mitkä niinku ehkä eniten vaikuttaa muhun. Mm. Kun mä käyn niin kuin suoraan iski silleen poppia, vaikka Jep. se on tosi vahvasti siellä, mutta siinä, siinä on se urbaani kyllä. Muuten olisi ollut vähän silleen, että me ollaan urbaani media ja ihan täys <laughs> <laughs> niin, et siellä. niin, että kyllä kuuluu semmoinen se urbaani, urbaani on niin tausta. Ja mä oon kuitenkin aina digannut sit vahvoja naisia Alisa Kissiä, mm. Aretha lähtiin niin ja kaikkea tollaista, niin että et se tietyllä tavalla kyllä kuuluu siellä. Mm. Millainen muuten sun musiikki historia on niinku elämässä? Miten sä oot päätynyt tekemään ja just jos noita vibahteita sun muuta, ja miten sä oot päätynyt tekemään musaa? No mä olen, tää on klassinen tämmönen klassinen kommentti minä olen laulanut koko elämäni, <laughs> mutta mun tapauksessa se on totta. Mä esiinnyin ekan kerran kuusivuotiaana julkisesti ja mä tein tosi paljon keikkoja mun isän kanssa. Mm. Mulla oli kymmenenvuotiaana oma PA, joka ostettiin okay. mun omilla keikkarahoilla ja, ja, ja noin poispäin. Se, se oli niinku, niinku tosi iso osa mun elämää, että mä, mm. mä, keikkailin koko ajan okay. ja, ja tota, opiskelin musaa siinä samalla. Ja, ja sitten lukion jälkeen lähin sit opiskeleista työkseni ja kävin lauluopettajan koulutuksen. Ja, mm. ja, ja, sitä kautta tota, tota, pikkuhiljaa sitten ö, päädyin, päädyin, tänne. Helsinkiin, että et niin ja se musan kirjoittaminen on alkanut silloin joskus, niin kuin... no mä tein jo lapsena jo jonkun verran, kirjoitin omia lauluja. Muun muassa kirjoitin jo 90-luvulla kappaleen Roskaaminen on perseestä. Okay. <laughs> siis, siinä ei käytetty kyllä perse-sanaa, mutta niin se oli silleen, niin kuin... että Nykyversio What? voisi olla. niin <laughs> mitä te teette, idiootit? Et niin kun, tota, uh, mutta joo, sitten sit kun, sit, kun rupesin opiskelemaan musaa, niin sitten rupesin myös kirjoittaa musaa. Okei. Okay. Oletko ollut ikinä töllössä? Oon mä ollut. Mä olin tenava tässä lapsena. Ja... Ku, mulla on semmoinen pieni muistikuva, että mä oon nähnyt jostain jonkun henkilön ar arkistoista yeah. jonkun pätkän. Mutta yeah. sä et ole ollut se, joka soittaa haitariin ei, et... ei, ei. <laughs> okay. Ai vitsi, se olisi ollut kova. <laughs> <laughs> Olisit tuonut tähän. Harvi, sen ollut minä. <laughs> <laughs> Joo. Mut kyllä, Onko näitä pätkiä, jossa jotain alkaa kiinnostaa? Kyllä, varmasti. kaikki löytyy YouTubesta. Okay. <laughs> Siellä on jo tosiaan vuodelta 94 löytyy, mutta okay. enää vaan tehtiin vedut. Saadaanko laittaa meidän artikkeliin Totta joku? Kai. Kaikki löytyy tosiaan sieltä. Ja hei, siinä piisissä oli, siinä oli kaksi modulaatioa ja viimeisen kerran me aloimme Italiaksi. Hei, come on. Kahdeksan. Kahdeksan, Okei. Okay. <laughs> Okei. <Okay. laughs> Meillä on muusikko täällä. Joo, mä ammuin silloin jo kovaa kata. Joo, joo. Mä oon aina mieluummin överit kuin vajarit. Kyllä. Miten hommat on muuttunut noista ajoista nyt? Ai miten hommat on muuttunut? Mm. Pystyisitkö silloin kuvitella, että susta niinku tulee aikuisijälläkin muusikko? Ö... Oliko sulla selkeä linja, että sä haluat laulaa aina? No en mä ehkä sitä lapsena silleen, en mä sitä silleen ajatellut. Mutta kyllä se niin Kyllä se viimeistään silloin niin kuin joskus 18-19-vuotiaana, niin silloin se tuli kyllä niin kuin tosi mm. kirkkaasti, okay. että niin kuin mä en voi tehdä mitään muuta. Okay. Ja sit, sillä tiellä on niin kuin edelleen. Että se, ja se tuli niin kuin silleen, niin kuin, toki mä tiesin aina, että laulu pysyy mun elämässä varmasti niin kuin läsnä, mm. mutta että, että silloin se iski niin kuin tosi kovaa, että yeah. niin kuin, this is it. Okay. Ja tällä mennään. Joo. Yeah. Miten sä näkisit, niin jos vaikka harpotaan 5 tai 10 vuotta eteenpäin, niin sä katsot tätä silloin, 5 tai 10 vuoden päästä, niin mitä sä uskoisit, että tilanne on silloin? No, mä toivon, että tilanne on hyvä ja mä toivon, että mä oon saanut julkaistua lisää musaa, mä oon saanut äh, rakennettua omaa brändiini mm. pidemmälle ihmisten tietoisuuteen ja ja tota, mä oon silleen niin kuin henkiin ja veren muusikko, mm. niin kyllä mä toivon, että mä nyt niin kuin viiden vuoden säteellä oon saanut niin homman siihen pisteeseen, että mä saan niin kuin keikkailla bändin kanssa, koska mä rakastan niin kuin liven, mm. liven niin kuin tavallaan sitä jännitystä ja sellaista niin kuin interaktiivisuutta toisten soittajien kanssa ja sitä, että niin kuin Mm. kaikkea voi tapahtua. Ja että on oikeasti niitä soitti. Joo, koska mä, mä dikkaan siitä. Mä, mä oon niinku tehnyt paljon silleen niinku muuten, mm. muuten niinku keikkailun, niin kyllä se on, se on niinku iso, iso osa mua. Joo. Kun puhuttiin tai kysyin tuosta tyylisuuntautumisesta ja tällaisesta niinku päätöksistä, ei mm. muusikko ikinä päätä, että tämä on se ainut juttu mm. ja mm. muut roskiin, tai on varmasti myös heitä, mutta harvoin kuulee, mutta onko jotain semmoista, että sä haluat pelkästään bändin tai miten sä oot niinku ollut varma nyt siitä sun tyylisuuntaamisesta? No se ei niinku liity ehkä siihen bändiin, kyllä se on se tyylisuunta tullut niinku studiolla mm. ja niitä omia biisejä kirjoittaessa. Ja. Et se Että et kyllä mä sanon niinku kaikille, jotka haluaa niinku tälle alalle mm. ja haluaa tehdä itse omia biisejä. Mm niin niitä pitää kirjoittaa ja paljon. Että et se ei ole silleen, jos mä sain niin mun yhden biisin valmiiksi, niin nyt mä pääsen niinku eteenpäin. Ja. Vaan että niinku, ja mä koen niinku tavallaan sen, että mä en ole niinku ikinä valmis. Mm. Ja se on mun mielestä parasta ever. Että niinku tavallaan mun mielestä biisin kirjoittaminen on haastavaa ja hauskaa. Mm. Ja joka ikinen biisi kehittää mua. Vaikka mm. ne joutuisi roskakoriin. Vaikka niistä ei niinku, vaikka ja niitä biisejä on paljon. Mitkä ei näe koskaan päivänvaloa, niitä on kaikilla, mm. jotka tekee biisejä. Ja osa saattaa mennä jollekin muille artisteille. Mutta mm. niin että, että niin kyllä, kyllä se, että sä kirjoitat omaa musaa, niin se on niin kaiken niin A ja O, että sä kirjoitat sitä paljon. Mm. Eli jos tuolla on joku, joka ei ole julkaissut vielä mitään, vähän rustailee jotain mm. ja miettii, onko tämä mun suunta, niin mikä tällainen vinkki sulta olisi niille tyy. No kyllä mun mielestä, että kirjoittaa lisää ja niin hakee tavallaan, varsinkin jos on tuottaja tai sitten jos tuottaa itse, niin, niin tekee, tekee ja kokeilee mm. niinku, niinku sitä, että, et miltä tällainen sauna olisi. onko tämä hullu idea? No vittu, mm. kokeillaan. Onko tämä hullu idea? Oh, Okei, okay, tämä kuulostaa, kuulostaakin aika freesiltä ja magelta. Ehkä mä pidän tämän. Mm. ja se semmoinen niin mun mielestä, varsinkin Suomessa, kun kirjoitetaan suomeksi, niin kyllä semmoinen tietynlainen, niin kuin, niin kuin, kyllä, kyllä mä pidän tekstejä tosi isossa arvossa. Et niin kuin, et siellä pitää olla tavallaan semmoinen se ydin ja se sielu, mm. että se biisi kantaa. Mm. Et sävellyksiä voi tehdä, hienoja sävellyksiä, mutta jos siellä ei ole sitä sanomaa, mm. niin mitä siellä silloin on. Jep. Se kuulostaa ehkä siinä vaiheessa, mitä ollaan paljon puhuttu jenginkaan, niin siltä, että sä teet se jollekin muulle. Mm. Sä et pysty ihan täysin ehkä olla sen oman teoksen kanssa tai muut. Jep. Ja mullekin on ollut jonkun verran että, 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 niin kun, että jotkut vaikka kouraitit, miten ne on vaikka ollutkin niin tosi niin antoisia ja mä oon niistä oppinut, mutta sitten loppupeleissä kyllä mä eniten tunnen, niin kun, että silloin kun mä kirjoitan lyriikan pelkästään yksin, mm. nyt on ka kaikki nämä biistit täysin mun kynästä niin esimerkiksi EPllä, että siellä ei ole yhtään kouraittia, niin, niin kyllä mä oon. Niiden kanssa niin kuin kuitenkin eniten niin kuin 110 prosenttia sille, että tämä on mun suusta. Mm. Että näin mä tämän sanoisin. Olisi mm. sitten hyvän kuulonen tai huonon kuulonen, mm. mutta se on niin kuin mun suusta. Mm. Et, et, et silleen, siinä kannattaa olla mun mielestä tarkkana, että kirjoittaa, jos kirjoittaa muiden kanssa, niin onhan se varmasti sun näköistä. Mm. Että voisit sä sanoa ne samat asiat toiselle ihmiselle mm. vai onko se silleen niin kuin jotenkin ulkokohtaista. Mm. Ja kuuluuko jotkut sanat sun suusta oikeasti mitenkään muuten kuin se, että toinen sanoisi kuulostaa hyvälle. Jep. Mutta ei kuulosta enää Niin, just niin. Kenen kanssa muuten teet? Mä teen Matias Mellerin kanssa. Eli yhden ainoani. Kyllä, me ollaan niinku duo. nyt ja aina. Ehkä, Me ollaan tehty kaikki nämä vuodet. Et me varmaan joku, oisko me joku kaksi puolue, kolme vuotta tehty kimpassa musaa. Okei. Ja haettu siinä niinku yhdessä. Tämäkin, tämäkin, tavalla, että ne harvoin tapahtuu silleen näin. Mm, <laughs> Et niin kuin, tehdään kuukausi duunia ja sitten meillä on kaikki niin yep. no. Onko sulla jotain semmoisia, että seurannut jonkun tuottajan teoksia tai onko sulla semmoisia, että sä haluaisit kokeilla myös jonkun toisen kanssa tekemistä? Tai... No totta kai tulee seurattua niin kuin kaikki, kaikki niin kuin ja Jurekki ja kaikki näitä, jotka niin tekee, tekee varsinkin niin isoa isoja tuota, tuotantoja, niin, niin, onhan, se, niin kun, onhan siellä niin kun makeita, makeita tekijöitä ja tuolla grindillakin, on niin kuin lukuisia niin hyviä tuottajia. Ja mä oon jonkun verran niin kun, mä oon muutamia tuota, tuota, tällaisia niin kuin käynyt tekemässä, että ollaan tehty joillekin artisteille ja. kappaleita, niin silloin mä oon toki toiminut myös muiden tuottajien kanssa ja kyllä se on kyllä se on tosi antosaa myös, että niin et en, en todellakaan, ei se ole mikään niin kun, Niinku tota, et, et, me oltaisiin niin kuin duo forever. Mm. Et niin kuin tos, tosi mielelläni kyllä niinku teen, teen kyllä muidenkin kanssa duunia. Et nyt ollaan vaan tällä hetkellä vielä. No, meidän, meidän, polku on ollut hyvä, mä hyvä kanssa, niin me ollaan väännetty nyt tähän EP tähän pisteeseen. Kuulostaa hyvältä duulta, mm. jos toimii. <laughs> mitä tota sä kerroit, että sä oot tullut reissusta? Tai jo hetki sitten, mutta mitä sä oot tehnyt ulkomailla? No mä asuin, öö, mä oon ollut Suomessa aika kauan, mutta mä asuin Kiinassa hetken aikaa, puolitoista mm. vuotta. Mä, mulla on ollut sellainen erikoinen rundi, että mä lähdin sieltä mun kotikylältä Juosta, sitten mä muutin Joensuuhun, mm. sitten mä hyppäsin siitä Pekingiin. <laughs> <Yhtäkkiä>. <laughs> Se ajaa, sitten mä hyppäsin Pekingistä Ouluun ja Oulusta Helsinkiin. No niin. Ja tänne mä oon kotiutunut, että mä oon asunut niinku varmaan 6-7 vuotta Helsingissä. Okei. Okay. Tämä on, niinku, tää on selkeästi mun niinku koti. Että et mä tunnen, että täällä mun on hyvä olla. Mutta joo, mä vähän tota, silloisen elämän tilanteen myötä tuli mahdollisuus muuttaa Kiinaa ja mä laitoin kouluun viestiä, että se on muuten välivuotta moido. Ja. Tota, en kyllä ihan hirveästi kelannut, että niinku, kun tuli se sauma, sauma lähtee ulkomaille asumaan, niin mä olin, että totta, hitossa mä meen. Ja tota, mä opiskelin siellä Kiinaa ja mä opetin vähän populaarikulttuuria paikallisessa rytmimusiikkikoulussa ja pidin vähän laulutunteja ja bänditunteja siellä jengille. Ja Sistiin. se on kuitenkin siihen, Kiinaan on ollut, niin ollut auki vasta mm. vähän reilun parikymmentä vuotta, niin, niin. ne on niin kuin, aika tosi jäljessä. Niin. Silleen ollut niin kuin kaiken tuommoisen tommosen kanssa, niin kuin mitä vaikka Jenkeissä on tehty 20-luvulta asti, niin mm. <laughs> kyllä ne on aika ollut silleen pimennossa, niin se, se, oli ihan hauskaa, hauskaa aikaa asua. Siellä on kuitenkin Niinku epävirallisesti melkein 30 miljoonaa asukasta siellä Pekingissä. Mm. Niin. Onhan se. <laughs> Onhan se. tähän mennä. Varsinkin Oulu. <laughs> Joo, ja varsinkin Juukaa, missä on niin no, 5000, niin. <laughs> mistä mä oon lähtenyt. Niin. Se on ollut kyllä mielenkiintoinen niin matka, ja sitten sit, sit, mä niin päätin jossain vaiheessa, että et jos mä nyt oikeasti niin haluan, että mä tein niin tosi semmoisen niin tiukan ratkaisun mm. sit, sit Oulu, Oulussa, että et, et mun on nyt niin pakko lähteä Helsinkiin. Joo. Ja mä suljin, mä niin kuin lopetin siellä kaiken. Okay. Ja mä aloitin elämäni niin kuin ihan, ihan tyhjästä täällä stadissa ja menin kaupan kassalle duuniin. Ja, ja siitä kasasin pikkuhiljaa itselleni niin kuin oma-alan töitä ja yeah. siitä kautta taas tutustuin sitten pikkuhiljaa just matiakseen. Ja sit pääsin tekemään omaa, omaa musaa ja se on pitänyt tehdä paljon hommia se eteen, mm. että on tässä pisteessä, mutta kaikki kasvattaa ja tekee. Mm. Ei, kyllä mä uskon siihen, että everything happens for a reason. Mm, että niinku. Se on just näin. Mm. Kyllä. Mutta sen kuulee ehkä myöskin sun eepeiltä. Kyllä. Tästä eh, toivon mukaan. Kyllä. Käykää ehdottomasti kuuntelemaan ja linkit löytyy siis artikkelista myöskin. Mutta kerro vielä, että kuka sä oikein oot. Nyt ollaan käyty vähän musiikkia ja sun elämän matkaa ja matkaa mu muusikoksi tähän sohvalle, mutta tota, – mitä sinusta pitäisi tietää, jos tuolla puolella on joku, joka ei ole vielä nähnyt tai kuullut? Mitä must pitäisi tietää? Mm. No mä olen aika tämmöinen sanavalmis, rehellinen nainen, joka, joka, tykkää puhua asioista suoraan niiden oikeilla nimillä. Ja, ja mä haluan jakaa ihmisille niin tavallaan sellaista samaistumispintaa, ja kun jengi kuuntelee mun musaa. Niin niille tuli sellainen niin kun, vitsi, mä tiedän miltä toi tuntuu. Aato oh, ihan kuin mun elämästä, niin kun mä rakastan itse sitä fiilistä, mm. kun menee kylmät väreet, kun sä kuuntelet mm. jonkun, jotain, jonkun biisiä ja sä oot silleen, että, oh my god, miten se on osannutkin sanoa noi asiat, mm. mitä mä en ole ikinä osannut sanottaa, mutta mitä mä oon tuntenut aina täällä, niin mä toivon, mm. että niin kun, mä voisin mun musalla, musalla tehdä sitä. Sitä ja tuota, ehkä voimaannuttaa, niin kuin sä sanoit alussa, niin ehkä mä mm. toivon, että mä voin voimaannuttaa jengiä. Ja. olemaan niitä, ketä ne halukin olla välittämättä muiden mielipiteistä. Kyllä. Ja voisi kuvitella, että sä teet semmoista musaa, että joku voi kanavoitua sitä kautta, että pystyy käsittelemään sen kipe, kipeän asian Totta. tai jotain muuta. Kyllä. Siisti. Hmm. Mitäs tulevaisuus? Mitä tämä tää vuosi vielä pitää sisällään? No, tämä vuosi pitää sisällään vähän keikkoja ja sitten sit tota, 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 uuden musan tekemistä väännetään vielä kyllä ihan viimeiseen asti studiolla aika paljon uutta, uutta, musaa tuloillaan ja uusia kuvioita ja verkkoja vesillä, mistä ei hirveästi voi vielä puhua. Ja sitten mä lähden tuossa joulun tietämillä niin kolmeksi viikkoa balin suuntaan ja sitten jätetään hetkeksi kaikkia. Okay. Se on mun semmoinen tapa ladata akkuja, kolme, kolme, neljä viikkoa tuossa niinku vuodenvaihteessa pois täältä, niin ja. pääsee irtaantumaan somesta ja irtaantumaan kaikesta mm. niin tästä maailmasta. Ja ja sitten on taas sit uusia juttuja. Kyllä. Ihan kateeks kateeksi käy. Ei kun vaan omaa reissuun tätä Se joku ostaa vaan ne lennot, niin sitten on pakko lähteä, mm. kun se on siellä jo. Se on, näin. Niin. Se on just näin. Pitää tehdä mahdolliseksi. Jep. Kyllä. Mut hei, kiitos haastattelusta. Kiitos. Oh. Ja ottakaa ihan yhteyttä, jos kiinalainen poppi kiinnostaa Ki... tai <coughs> jotain muuta. Kiinalainen poppi, joo. Juu. Hyvä. Hei, kerro vielä terveisiä katsojille. Terveisiä kaikille. Käykää kuuntelemassa mun EP. Ottakaa se haltuun, tallentakaa se itellenne ja luukuttakaa sen läpi. Se on just näin. Hei, kiitos haastattelusta. Kiitos. Kiitos teille, kun olitte messissä.